Tervetuloa mysteerin pariin. Tänään mysteeri on, mitä tapahtui, mitä ei tapahtunut. Aamulla, kun herätyskello soi, minä heräsin. Kello soi 7. Kun herätyskello soi, minä heräsin. Keitin kahvia. Puin vaatteet päälle. Söin aamupalaa. Menin bussilla töihin. Tein töitä 8-4. Töiden jälkeen pelasin koripalloa. Laitoin ruokaa. Tiskasin astiat. Kävin suihkussa, katsoin televisiota, menin nukkumaan ja nukuin hyvin aamuun asti. Mutta sitten, seuraavana päivänä, herätyskello ei soinut ja minä nukuin pommiin. Olin myöhässä. Juoksin bussille. Kaaduin. Ja myöhästyin bussista. Riitelin työkaverin kanssa. Töiden jälkeen vein koiran ulos ja koira karkasi. Kadotin lompakkoni. En tiennyt, missä se on. Menin nukkumaan, mutta en saanut unta. Valvoin. Katsotaanpa uudelleen. Mitä minä tein, mitä minä en tehnyt. Herätyskello soi. Minä heräsin. Soida. Herätä. Keitin kahvia. Keittää. Puin vaatteet päälle. Pukea. Söin aamupalaa. Syödä. Menin bussilla töihin. Mennä. Tein töitä 8-4. Tehdä töitä. Töiden jälkeen pelasin koripalloa. Pelaa. Laitoin ruokaa. Laittaa. Tiskasin astiat. Tiskata. Kävin suihkussa.
käydä suihkussa. Katsoin televisiota. Katsoa. Menin nukkumaan ja nukuin hyvin aamuun asti. Mennä ja nukkua. Ei soinut. Minä nukuin pommiin. Minä en herännyt ajoissa. Nukuin pommiin. Nukuin liian myöhään. Olin myöhässä. Juoksin pussille. Juosta. Kaaduin. Kaatua. Kaaduin. Myöhästyin bussista. Myöhästyä. Riitelin työkaverin kanssa. Riidellä. Töiden jälkeen vein koiran ulos ja koira karkasi. Viedä koira ulos. Karata. Kadotin lompakkoni. En tiennyt, missä se on. Kadotin. Kadottaa. En tiedä. En tiennyt, missä se on. Tietää. Menin nukkumaan, mutta en saanut unta. Valvoin. Mennä nukkumaan. Saada unta. Valvoa, kun ei nuku. Sinä valvot, kun sinä menet sänkyyn, mutta et nuku. Sinä et saa unta. Soi. Mitä tapahtui? Mitä ei tapahtunut? Herätyskello soi. Ei soinut. Soi. Ei soinut. Minä söin, en syönyt. Minä tein, en tehnyt. Minä sain, en saanut. Minä kävin, en käynyt. Minä vein. En vienyt. Soida. Soi. Soinut. Syödä. Söin. Syönyt. Tehdä. Tein. Tehnyt. Saada. Sain. Saanut. Käydä. Kävin. En käynyt. Viedä. Vein, en vienyt. Sinun vuoro. Juoda. Juoda. Minä juon nyt. Join. En juonut. Join, en juonut. Nyt tuoda. Eilen minä toin, en tuonut. Nähdä, tehdä,
Nähdä, tehdä. Näin en nähnyt. Juosta. Juoksin. En juossut. Mennä. Menin. En mennyt. Olla. Olin. En ollut. Riidellä. Riitelin. En riidellyt. Tulla. Tulin. En tullut. Nousta. Nousin. En noussut. Panna. Panin. En pannut. Tiskasin, en tiskannut. Heräsin, en herännyt. Pelasin, en pelannut. Koira karkasi, ei karannut. Tiskata, tiskasin. En tiskannut. Herätä, heräsin. En herännyt. Pelata, pelasin. En pelannut. Karata, karkasi. Ei karannut. Tilata. Tilasin. En tilannut. Luvata. Lupasin. En luvannut. Lupasin. En luvannut. Tavata. Luvata. Tapasin. En tavannut. Lupasin. En luvannut. Tapasin, en tavannut. Myös tarvita. Tarvitsin, en tarvinnut. Merkitä. Merkitsin, en merkinnyt. Paljon. Keitin. En keittänyt. Keitin. En keittänyt. Puin. En pukenut. Laitoin. En laittanut. Katsoin, en katsonut. Nukuin, en nukkunut. Kaaduin,
En kaatunut. Myöhästyin. En myöhästynyt. Kadotin. En kadottanut. Tiesin. En tiennyt. Valvoin. En valvonut. Sinun vuoro.